Vihdoinkin on suuri päivä käsillä, kun päästään opiskelemaan sivuasioiden sijaan pääasioita. Se on harvinaista herkkua lukiossa, mutta totisinta totta meillä sotungissa. Olemme aikaisemmin jo tässä vähän perehtyneet kallofilosofiaan ja todenneet, että leukojen ja kuuloluiden evoluutio on äärimmäisen mielenkiintoinen ja toisiinsa läheisesti liittyvä seikka. Hetken päästä tuossa vähän katsellaan kassilohen päästä löytyviä luita. Näkymä, joka täällä on hienosti tässä erikseen paperilla, on meillä sitten tuolla hyvin lihaisa. Mutta nämä asiat, joita tässä tänään käydään, vaativat taustalleen tiedon kuuloluiden ja leukojen yhteisestä evoluutiohistoriasta, ja siitä me olemme tässä edellisillä tunneilla vähän pohjatietoja nauttineet. Pääkalloon sikiökaudella kertyy kolmesta eri lähteestä luita. Sinne tulee tuolta endodermistä, eli sisimmäisestä alkiokerroksesta, aivokopan luut. Sitten sinne tulee ektodermista, eli uloimmasta alkiokerroksesta, levymäisiä luita kallon ulkopinnalle tässä katkoviivalla. Ja sen lisäksi sitten tuonne leukoihin ja meillä maaselkärankaisilla korvan kuuloluiksi kiduskaariperäisiä luita. Ja ne ovat sitten peräisin tuolta keskimmäisestä alkiokerroksesta, eli mesodermista. Näin yksilön kehitykseen liittyvät tapahtumat ovat aika keskeisiä näissä muissakin biologian osa-alueissa. No nythän meillä tuolla rustokaloilla ne pahamaineiset leuat kehittyvät noista pääkopan etuosassa olevista kiduskaarista niin, että siellä yläleukaa kutsutaan palatokvadraattumiksi ja alaleukaa mekkelirustoksi. Nämä haina alkuperäiset luut sitten jo luukaloilla, kuten nyt vaikkapa tällä lohella, surkastuvat tuonne ylä- ja alaleuan nivelalueella oleviksi pienemmiksi luiksi. Ja niiden alkuperäisten leukojen tilalle luutuu tuolta ektodermista eli ihokallosta sitten ikään kuin uudet leukaluut. Ja ne ovat sitten maxillareja, dentaale tai mandibulaare on tuon dentaalen toinen nimi. Eli ne on näitä vaikkapa hauella ne hampaita sisältävät ylä- ja alaleuka. Näiden varsinaisten leukojen takaosassa erillisinä omina luinaan on sitten noin hain alkuperäiset leukaluut todellakin. Luina, jotka nyt ovat sitten nimeltänsä quadratum tuolla yläleuan takaosassa ja articulare tai retroarticulare monesti täällä alaleuan peräosassa. Ja niitä tuossa kohta sitten keitetystä kassilohesta löydetään. Varsinaisten leukojen takana on kiduskaarista jälleen muodostuneet leukoja tukevat luut. Yläleuan takana siellä on hyomandibulaare, joka on sitten se luu, josta muodostuu useimmilla maaselkärankaisilla ainoaksi kuuloluuksi muodostuva jalustin. Ja alaleuan puolella siellä on hevosenkengän muotoiseksi asettuva kieliluu, eli hyoideum. Ja se meillä ihmisilläkin tuolla kallon alla aatamin omenan lähellä tai tuolla ihan leuan uumenissa, niin on aika jännän näköinen ja usein niin kuin ei tule ajatelleeksi, että oho, meilläkin on tuonne kieliluu, hauska härpäke. Mutta tämä on nyt oikeastaan se asetelma, mikä täällä sitten kassilohelta ja muilta luukaloilta on tuolta löydettävissä. No minä tässä ihan ensimmäiseksi vähän esittelen tätä tuoreversiota. Sehän on tärkeää tässä paikallisruokahommassa, että kylmäketju ei saa katketa. Ja kaloillahan nyt sitten täällä pääkopassa niin varsin merkittävää on se, että niillä on kiduskannet. Nämähän vielä tuolla kivihiilikautisilla sammakkoeläimilläkin ovat siellä aika selkeästi niin kuin olemassa kallon osina. Näistä käytetään nimitystä operculum, kun näin ihan tieteellisesti asioista puhutaan. Ja oikeasti tuosta kiduskansien alueelta sitten niin löytyy suuri määrä näitä tämmöisiä levymäisiä luita, operculum luita. Tuossakin minun superviksussa hienossa
vierasperäisessä monisteessani, niin täällä on näitä taimenenpääkallossa olevia operkulumluita sitten vähän eritelty, että sieltä löytyy tämmöinen alaoperkulum eli suboperkulum, sitten on interoperkulum eli välioperkulum ja preoperkulum eli etuoperkulum. Että tämmöinen kilpimäinen kiduskannen rakenne koostuu oikeasti siis suuresta määrästä erillisiä luita. No, kun tätä kalan pääkoppaa sitten tutkitaan, niin noita kiduskaaria, joista äsken oli puhetta, niin niitä täällä on sitten suuri määrä täällä kiduskannen takana. Ja ne ovat siis niitä rustoja, joista muodostuu noita leukaluiksi erilaistuvia osia. Eli nämä hain täällä leukojen osina olevat luukut ovat alun perin siis haikaloilla, eli rustokaloilla, noita kiduskaaria. Niistä ne erilaistuvat. Ja jotta saadaan vähän paremmin näkymää tähän maisemaan, niin mä tässä nyt aika ronskilla tavalla tältä tuoreelta kalalta poistan tästä tämän kiduskaaren, tarkoitan kannen. Ja tämä vaatiikin nyt tätä oimaa vähän eri tavalla. Mulla on valitettavasti peltisakset unohtu tänne autotallin puolelle, mutta niitähän tässä ihan selvästi tarvittaisi, kunnollisia peltisaksia. Mutta Sotungin lukion kuvissa, niin kuin huomaatte tässä saksissa näkyy, lähde on nyt uhrannut itsensä ja täältä näistä löytyy. No se seikka, että kiduskaarilla on aina tuommoinen selänpuoleinen osa ja sitten vatsanpuoleinen osa, niin tässä aika ilmeisesti tulee näkyviin. Sitten näkyy hienosti se, että täällä on valtava määrä tätä kaasujen vaihtoon sopivaa pinta-alaa täällä kiduslehdissä. Täällähän se kalan aortasta peräisin oleva hiussuonitus sitten niin hoitelee tuon kaasujen vaihdon. Mä tästä nyt leikkaan ihan yhden tämmöisen kiduslehden irti. Niin tämä näkyy vähän paremmin sitten tämäkin äsken mainittu asia. Ja niitä tuli sieltä peräti kaksikin irti. Mutta hyvin voi niinku tästä aavistaa, että jaha, maailmassa, kambrikaudella tai ordovikikaudella, jolloin ei vielä leuallisia selkärankaisia ollut, niin tässähän sitä oli aivan loistavat tämmöiset ikään kuin lähdeainekset, että niistä sitten sinne rustokaloille ne leuat kehittyivät. Se, että tuossa on tuommoinen hyvin tehokas kaasujenvaihtomahdollisuus, niin ehkä vähän paremmin tulee näkyviin vielä, jos ne laittaa veteen, niin nämä oikein nämä sulat tässä avautuu. Tämä on tämmöinen fraktaalityyppinen rakenne tässä kiduslehdissä. Ne aina vaan pienemmiksi ja pienemmiksi haaroiksi siitä sitten aukeaa, ja siinä kyllä on paljon sitä pintaa. Siellä happi ja hiilidioksidi vaihtavat sitten paikkaa. No, tällaisella kassilohella tämä on varmaan joku 10-kiloinen saattaa olla, ainakin 5. Niin, täällä sitten on nämä luukalan leuat. Nämähän saa mukavasti sitten kalan keittäessä, niin vaikka talteen. Kun sillain sopivan vähän keittää kalan päätä, niin siitä saa sitten ne semmoiset kalevalaiset leukaluut, joista voi vaikka kanteleen viritellä. Ja sitten täällä suuontelossa, niin täällä näkyy kieli tuossa. Ja sen kielen kärjessä tuolla on kanssa noita hampaita, että sinne kun oikein mukavasti saalis asettuu, niin ei paluuta ole. Samaten tuolla noissa kiduskaarissa, niin niiden sisäosat on kanssa tommosia hyvin piikikkäitä. Mutta nämä päällä olevat leuat ovat sitten näillä luukaloilla jo astetta kehittyneempiä evolutiivisesti kuin mitä tuolla rustokaloilla. No, mielenkiintoinen asia tässä kalan anatomiassa on sitten se, että hartia, joka meillä tuossa roikkuu solisluun varassa mukavasti täällä vartalossa, solisluun toinen pää meillä kiinnittyy rintalastaan, niin kaloilla hartia on tässä kiduskaaren takana. Ja se on itse asiassa luukokonaisuus, jossa on pikkasen vaikea sanoa, että mistä alkaa lapaluu,
mistä korppiluu ja mistä solisluu. Että kaikki yhdessä tämä tämmöinen kaari, kohta nähdään tuosta keitetystä kalasta paremmin, että minkälainen se on. Mutta siihen se siis tämä eturaaja, eli rintaevä, tämähän on siis täysin homologinen, eli siis täysin evolutiivisesti verrattavissa meidän eturaajaamme, niin tuohon se kiinnittyy tuohon hartiaan. No silmä, sehän on hyvin kiintoisa asia. Aina puhutaan kalan silmäobjektiivista. Ja nyt mä täältä sitten tällä lepposesti täältä napsautan silmän irti. Purkataan, että miten sieltä kalasti se lähtisi. Täällähän on näitä pelejä ja vehkeitä, vaikka peltisakset jäi autotalliin, niin löytyy, toivotaan, että ei ruiskahda paasti tuonne optiikkaan täältä. Mehut. No niin, sieltä kivasti lähti kalalta. Täällä revitään silmätkin päästä. Ja kalan silmäoptiikkahan tarkoittaa sellaista objektiivia kamerassa, joka tuottaa hyvin sellaisen niin kuin pyöreämuotoisen näkymän. Ja kaloilla ei ole silmäluomia. Eihän tuolla vedessä tarvitse silmää kostuttaa eikä puhdistaakaan, kun se vesi sitä houhtelee. Pupilli siellä on aika laaja. Ja kun tuosta sitten halkaisee tuon silmän, niin sieltä voi sitten puristaa tuon mykiön eli linssin ulos. Ja se nyt sitten kaloilla on pallo. Tämä on nyt kohtuullisen tuore tämä minun kassiloheni, niin että sen linssin pitäisi olla siellä ihan kirkas. Että se saadaan tuolta mukavasti esille. Toi oli muuten lasiaisnestettä, mitä tuosta tuli nyt. Sitähän tuolla silmämunassa on lasiaisnestettä. Ja sen verran on näköjään tässä ehtinyt vettä virrata Vantaassa, että opettajan silmänavaustaidot on vähän päässeet ruostumaan. Lohen linssi eli mykiö, johon nyt on markkinat. Outoja anomalioita kalan silmien maailmassa. Ei löydy linssiä. Linssitön silmä. Te siellä kotikatsomoissa, kun noita kaloja perkailette, niin tuolta se silmän sisältä löytyy. Ja se on todella semmoinen niin kuin suorastaan helmimäinen, ihan pyöreä linssi. En nyt ymmärrä, miten se ei tuosta vastaan tullut. Ja nyt on meillä sitten vuorossa täällä koekeittiössä ihan tällainen keitetty kassilohen pää. Tämäkin on varmaan semmoinen todella ainakin 5-kiloinen lohi. Mä poistan tältä kaverilta täältä nyt näitä operkulumluita, toisin sanoen niitä osia, jotka muodostaa tämän kiduskannen. Sehän on nyt todellakin tämmöinen, hyvin tämmöinen monella tapaa kilpimäinen rakenne. Ja kun me niistä kuuloluuasioista tässä teidän kanssanne keskustelimme ja tuossa jo videon alkupuolella niitä vähän näytin, niin nyt se hyomandibulaare, eli tämmöinen ikään kuin yläleuan takana oleva sitä yläleukaa, ehkä tietyllä tavalla tukeva rakenne, onhan se nyt aika kaukana sieltä, mutta kuitenkin, niin se hyomandibulaare, josta muodostuu sitten jalustin kaikilla maaselkärankaisilla, eli ensimmäinen kuuloluu, niin se on tässä. Ja se tuossa meidän hienossa piirroksessammekin täällä sitten, niin jota pällisteltiin tunnilla, niin tuo on se hyomandibulaare. Se tavallaan niin kuin oikeastaan tukee tämän leuaston tuonne kallon kattoon, tuonne yläreunaan. Sinne se napsattaa kivasti kiinni. No sittenhän täällä ylä- ja alaleuassa niin on luukaloilla näitä ektodermaalisia, tavallaan evolutiivisesti nuorempia luita. Tämä luu tässä on maksillaare, eli yläleuan luu. Ja sitten sen yläpuolella tuossa on tuommoisia admaxillaare-nimisiä luita, eli lisäyläleuan luut, admaxillaare. Ja tässä nyt on näitä
luukaloille ominaisia hampaita silloin, jos kyseessä on tällainen petokala, niin kuin nyt lohi on. Ja mä otan tämän yläleuan luun tästä irti. Tuolla näkyy sitten premaxillaare, eli toi etu yläleuan luu, joka on kanssa oma irrallinen tuommoisia hammasulokkeita sisältävä osansa. Täällä alaleuan puolella on dentaale, eli mandibulaare, molempia nimityksiä käytetään. Tämä on sitten se leuan luusto, josta tuo vakavanha Väinämöinen hauelta nappasi tämmöisen ja teki siitä sitten kanteleen. Tuolla muuten näkyy kieli. Ja kieliluu tuolla kielen takana muodostaa tuollaisen hevosen kengän muotoisen rakenteen sitten tuonne. Tuolla tuntuu kieliluu. Tuossa näkyykin aika mukavasti. Sojotin. Mutta se on todella tämmöinen ihan huomattavan kokoinen. Ja meilläkin se on tuolla kielen takana, kielen alla. No täällähän leukojen nivelalueella täällä takana on sitten ne alkuperäiset rustokaloilla ja itse asiassa ennen niitä jo panssarikaloilla leukoina toimineet luut. Ne on siis luukalavaiheessa ne hain ja panssarikalojen pahamaineisimmat leuan osat, niin ne on täällä enää pieninä omina erillisinä niveltoimintoja muodostavina luina. Ja nyt täältä alaleuan leukaluun sisältä niin voi vetää irti, se tulee vähän niin kuin miekka, kohta näette, niin se hain alkuperäinen alaleuka tuossa. Tämä on Mekkelin rustoksi kutsuttu. Siinä yleensä on aika pitkä rustoosa, se voi olla, että se on vielä tuolla sisällä, mutta kyllä tästä nyt näkee, että tämä on tänne miekan, vähän niin kuin miekan muotoinen tämä alaleuan nivelen muodostava luu. Ja luukaloillahan tätä kutsutaan nimellä artikulaare, ja se sitten on luu, joka meillä nisäkkäillä siirtyy tämän jalustimen kaveriksi, vasaranimiseksi kuuloluuksi tuonne meidän välikorvaamme. Ja siinä vaiheessa on sitten nisäkkäiden alaleuka koostuukin vain yhdestä ainoasta luusta. No samaan tyyliin, kun täällä on tämä hain pahamaineinen alaleuka tällä ihan uudessa tehtävässä, niin myös tuolta yläleuan puolelta sitten löytyy samanlainen, että se nivelle muodostaa ihan oma erillinen luunsa, ja se on sitten täällä nimeltänsä quadratum. Niin kuin sitä nimestä voi päätellä, niin tämä on tämmöinen vähän neliömäinen. Ja samaan tyyliin siinäkin on tuonne miekkamainen lisäke, joka työntyy tuonne yläleuan, eli tuon maksillaaren taakse. Tuolla näkyy toi tuollainen miekkamainen lisäke. Ja tämähän on tämmöinen niin kuin kvadraattum, neliön muotoinen suurin piirtein. Sitten tämä osa, joka tässä varsinaisesti niin kuin toimii nivelpintana, jonka toisella puolella on sitten tämä artikulaare, eli alaleuan luu. Tässä on nyt nämä hain pahamaineiset leuat. Aika mainio juttu. Semmoisina muistoina. No nämä muistothan on myöskin linnuilla edelleen olemassa. Nämä löytyy matelijoilta, sammakkoeläimiltä. Mutta kaikilla äsken mainituilla, niin niillä ei ole tätä hyomandibulaareja enää täällä leuassa, vaan tämä on niiden välikorvassa kuuloluu nimeltä jalustin, ihan niin kuin meilläkin. Jalustin, alasin ja vasara. Ihan uusiin tehtäviin mennään tuolla päässä. Sitten täällä kiduskannen takana niin on tämä paikka, johon kiinnittyy kalojen eturaaja, etutassu. Siinähän se on ihan selvästi onnea tuova etutassu. Ja eturaaja, tähän on täysin homologinen maaselkärankaisen etutassun kanssa. Tässä on nämä phalanges, eli sormiluut. Sitten tuolla ranne ja kyynärvarren luut muodostaa tuohon tuon oman juttunsa. Ja eturaajahan kiinnittyy hartiaan. Ja nyt tämä onkin tämä kaulus. Niin tämä on kalan hartia. Ja se on aika iso kokonaisuus. Siinä on useampia pienempiä luita yhdessä tässä hartiassa. Ja tämä on oikeastaan niin pitkälti muodostaa niin kuin solisluun. Tämä alaosa on solisluuta. Ja sitten näistä pienemmistä osasista, mitä tässä on, niin
niin voidaan sitten ajatella, että niistä joku on ikään kuin lapaluu. Lapaluu meillä tuolla hartian selkäpuolella. Ja sitten siinä on korppilisäkettä vastaava oma pieni luunsa. Meillähän on korppilisäke, mutta täällä siis se on korppiluu. Mutta niitä mä en osaa tässä nyt erikseen erottaa, että mikä on mitäkin. Mutta nyt nähdään kuitenkin, että täältä tämä etutassu kivasti tähän kiinnittyy, tähän hartian seutuun. Ja kun tästä nyt sitten vähän näitä irrottelee näitä ylimääräisiä lihoja, niin se alkaa paremmin se luurakenne siinä tulla ilmeiseksi. Ja tämähän on aika tämmöinen niin kuin kilpimäinen yleisvaikutelmaltaan. Siinä se on se kalan hartia. No nyt kun tämä etutassu täältä sitten tulee, niin tässä etutassussa on tällä kohdalla luut, jotka tuolla varsieväkaloilla niin surkastuu sitten kahdeksi rinnakkaiseksi luuksi, niin että niillä on siinä sitten värttinäluu ja kyynärluu, ihan niin kuin meillä muillakin maaselkärankaisilla kaksi rinnakkaista luuta. Ja sitten tuon käsivarren jälkeen niin on olkaluu tässä näin. Eli toi, millä raaja kiinnittyy sitten tuonne meilläkin hartiaan. Että aika mainiosti sieltä löytyy nämä tavallaan niin kuin vastaavat asiat. No täällähän on sitten aivokoppa täällä kaiken tämän lihan sisällä tuolla uumenissa. Tässä muuten nyt näkyy hyvin toi linssi. Että se on todellakin pallomainen toi kalan linssi, jolla jostain kumman syystä mä sen siinä hukkasin tai hajotin ton tuoreen pään kohdalla. Mutta todella, jos perkaatte kalaa, niin sieltähän se löytyy. Mutta täällä sisällä sitten niin on toi varsinainen luinen aivokoppa. Sen pinnalla jonkun verran on semmoisia irrallisia luulevyjä, jotka ovat ektodermaalista alkuperää, eli tuolta uloimmasta alkiokerroksesta. Mutta pääosin tämä on ihan niin kuin tämmöinen todella luinen, ja sehän syntyy siitä sisimmästä alkiokerroksesta, tämä aivokoppa. Mutta ihan on selvästi luinen pääkoppa, se ei ole rustoinen niin kuin noilla rustokaloilla ja panssarikaloilla aikoinaan. Aika hauska. Siellä se lohi sitten ajatuksiaan ajattelee tämän sisällä. No, tuossa näkyy tämmöinen irrallinen ektodermaalista alkuperää oleva luun osa, joka tähän päälle on asettunut. Näin. Siinä noi keskeisimmät ilmiöt täältä kalan pään alueelta.